hyvää joulun odotusta ja lumen. Tää on just se päivä, kun meikäläinen päätyi ulkoruokintaan. Ajattelin juoda legendaa mukista. Ei kai se väärin ole sekään. Testataan. Tuomas Kelamuki. Nyt on niin aitoa pattitilannetta. Aitoa lempäällä. Joo, ei kai siinä. Testataan. Valauta, vitu hyvää. Vitu hyvä muki. Anteeksi, ei saa kiroilla. Koska on joulu. Onneksi on vasta huolena, niin saa kiroilla niin soitan asti. Ei kai siinä. Hyvää joulua.